joulun sävel. Ja täällä on sävellys Vesa Pentti, sanat Irmeli Pääkkönen. Täällä on todella hienoja lauluja. Irmeli Pääkkönen oli minun suomen kielen opettajani ja hyvin suuri, voi sanoa, suomen kielen harrastaja ja tuntija ja hyvä opettaja olikin. Hän tutustutti meitä myös suomalaiseen lyriikkaan ja laululyriikkaan. On taas aika hyvä silti, usko pois sua äiti aattele. Sinä siellä, minä täällä jossakin, sanoinko koskaan, että sua rakastin. Mua huolenpitosi silloin ärsytti, nyt vasta tiedän, se hyvä tarkoitti. Sä jankutit, mä vastaan hankasin, kuin varsa emoansa sua uhmasin. Ruman sanan sulle joskus tokaisin, niin monta kertaa sua loukkasin. Oli ruoka silti aina pöydässä, itsestään sitä pidin selvänä. En tiedä, toivoitko sä kiitosta. Se jotenkin luonnistu ei lapselta. Aikuiset on tyhmiä, niin ajattelin. Siinä iässä niin kuuluu ollakin. Mut paremmin mä oisin voinut yrittää. Ois sanomatta jäänyt moni ärpää. Ei kypsymättömyyden taakse mennä voi, jos toisen tunteita ei huomioi. On taas aika hyvä sinttien, usko pois sua äiti aattele. Sinä siellä, minä täällä jossakin, sanoinko koskaan, että sua rakastin. Voi hyvin siellä kaukana äiti, hyösin tien aika. Iskemällä pikku kepillään. Se on niin pieni, että aikuiset ei pysty sitä näkemään. Mutta lasten luokse se mielellään tulee kyläilemään. Näin on. Kyllä kylässä voi käydä känkkäränkkä, kun on känkkäränkkä päivä. Onhan se kiva, että lapsilla on oma väkkärä säärinen noita. Mutta älä tule liian usein känkkäränkkä. Tule vain kerran viikossa, kun sä pistät kaiken ihan länkkänenkään. Niin äiti syntä hipanoita, kaiken takana onkin vain pieni pahanoita. Semmonen känkkäränkkä, oho. Kiitoksia! Laulun teidän kanssanne. Kerrottakoon sen verran, että olen ilmeisesti ainoa kansanedustaja, joka on laulanut eduskunnan puhepöntöstä. Se oli semmoinen tapaus, että olin illalla työhuoneessa ja mehän näimme monitoreista, TV-monitorista aina, mitä siellä suuressa salissa tapahtuu. Teemme niitä omia töitä, vastaamme ihmisten kyselyihin ja kirjeisiin ja kirjoitamme tulevia puheita ja lakialoitteita ja talousaloitteita ja kuuntelemme sieltä työhuoneesta usein sitten sitä suuren salin touhua. Siellä usein ei ole kaikki paikalla. Ja kuulin, kun Kimmo Kiljunen ja joku muu kansanedustaja väittelivät siitä, että kumpi olisi parempi kansallislaulu, Finlandia-hymni vai maamme laulu. Siitä paikasta lähdin juoksemaan ylös saliin ja oli iltaistunto, puhemies, ja menin sinne puhujapönttöön ja
vetäisin kummastakin laulusta yhden lauseen laulamalla. Ja siinä vaiheessa puhemies koputti nuijaa ja sanoi, että edustaja Alatalo, nyt asiaan. Ja hän kertoi sitten Markku Koski, että jos olisi minut sekunninkin laulanut vielä pidempään, niin hän olisi poistanut minut puhujapöntöstä. Mutta joka tapauksessa sain sanomani perille ja kerroin, näin vertasin näitä lauluja ja sanoin, että jos ei nämä kelpaa, jos ette nyt edustaja Kiljunen ja kuka se toinen olikaan, tai ole päässeet yksimielisyyteen, niin minä voin Juisen kanssa tehdä uuden laulun. No, joka tapauksessa meillä on nyt nämä vanhat hienot laulut ja otetaan sitten tämä maamme laulu. Oi maamme Suomi, synty maa, soi sana. Hyvää adventin aikaa, hyvää itsenäisyyspäivää teille kaikille juontajan puolesta.